vähän kirkas tää valo. Tai silleen, että tää ottaa tämmöisesti jännästi. Ei kannattaisi huomioida itse tätä videoita, mutta minkin, niin mä tässä on vähän asiaa. Tässä on vähän asiaa. Ajalta. Moi. Tää ei sit näitä kovin vereätä. Tässä mun vuonnos on sitten. Ja sit on vähän mun sormeski. Niin, mut se ei kuitenkaan veretä. Niin. Ois vähän. Isi. Oikeesti vähän. Kai mun. Siis odota oikeesti. Onko sun kraaturi tässä? Missä se on? Onks tää? Tuohon ei tarvitse sekaantua, mutta moi, niin haluatteko te niinku silleen, en osaa päättää, ei mä en tiedä kuinka se sitten pannaan se profiilikuva tai se, niin oikein päin. Kuinka se pannaan sitten oikein päin? Mä en osaa pannaa. Mä en ole aina sille väärinpäin, kun mä yritin ottaa itsessäni kuva. Tai niinku tässä pesissä ja katos niinku näyttelee. Niin mä yritin ottaa itsessäni kuva. Se on aina mennyt sille väärinpäin. Oikeesti sanokaa se. Miksi se on ollut niin? Mä en halua, että se on niin. Voisit toisinpäin. Oikeesti. Mutta tässä ei ole kaikki. No, onks tää mukana oikein hyvä? Onks se vähän turhaa? Mä voisin tehdä, mutta se tulee semmonen vähän niinku sekanava. Saas mä tehdä semmosia vaikka muitakin tämmösiä petsivideoita. Voisiko? Joo, mut. Oikeesti mä niin ärsyttää oikeesti se asia. Mut sit. Kumminkin olkoon nyt siinä. Mut. Mä sekoon, kun tää on varmaan mun ensimmäisen petsivideoita. Tämä on tehnyt näin. Tää puhuminen. Se homma-aihe. Se on kesti niin. Se ei silleen jännä. No joo, mut